Tervetuloa kuuntelemaan Piece of Culture podcastia. Siinä pohdimme yhdessä haastateltavien kanssa, miten taide- ja kulttuurilaitokset voisivat olla helpommin lähestyttäviä ja kutsuvampia yhä laajemmille yleisöille. Mikä on niiden merkitys? Mitä ne tarjoavat taiteilijoille, yleisöille, yhteisöille? Mitä sellaista siellä voi kokea, mitä ei voi kokea missään muualla? Tervetuloa kuuntelemaan Piece of Culture podcastia, jossa tällä kertaa meillä on haastateltavana kuvataiteilija Henri Haagman. Hän on tietysti paljon muutakin kuin kuvataiteilija. Mitäs muuta olet puuhaillut? No, väitöskirjaa tässä on lähinnä tullut tehtyä. Viimeiset vuodet sitten on tullut opetettua aika paljon Lapin yliopistossa ja AMKissa. Siinäpä ne suurin piirtein. Joo, eli opettaja, väitöskirjan tekijä, taidemaalari. Siinä on jo monta roolia. Tällä kertaa meillä on kuitenkin aiheena keskustella kulttuuritaloista ja niiden merkityksistä ja ehkä sitten jotakin myöskin historian havinaa, että kuinka ne ovat muotoutuneet sellaisiksi kuin ne tänä päivänä on. Ja, niin otetaan tähän kärkeen heti tämmöinen, että minkälainen sun mielestä on sellainen ideaali kulttuuritalo? Mitä se pitäisi sisällä? Siis tarkoitatko tämmöinen korudityyppinen tai... No joo, ei. Tai nyt voidaan puhua ihan siitä ideaalista. Ehkä sellaista ei vielä ole, mutta joo, siis mitä siellä pitäisi olla ja minkälainen se on? Mä en omalta kohdaltani niin ehkä suhde näihin kulttuuri-instituutioihin ja taloihin on sellainen, että mua ei koskaan hirveästi haitannut tämä tämmöinen tietty laitosmaisuus tai sellainen ikään kuin karuus. Joo. Että tuntuu ikään kuin enempi siltä, että se kuuluu asiaan, että se on ikään kuin sellainen vähän vieraampi paikka. Saattaa olla kolkkokin. Joten on vähän vaikea vastata omalta kohdalta, että mikä olisi mulle niin kuin ihanteellinen, koska se ehkä suhde on itse taiteen tekijänä niin vähän erilainen. Että sen koen, että sen ei tarvikaan olla silleen paikka, joka ikään kuin houkuttelee ja toivottaa tervetulleeksi tai tuntuu tutulta. Mutta totta kai sitten, jos ajatellaan, että miten saadaan yleisöä tänne tai miten saadaan tänne mä luulen, että siihen on ihan hyvät tendenssit meneillään. Jonkinlainen osallistavuus ja yleisöystävällisyys ja tämän tyyppiset. Toki siinä on sitten käynyt myös niin, että itseä kiinnostaa ehkä kaikkein vähiten tällaiset kulttuurilaitokset. Mainittakoon nyt nimeltä vaikkapa Amos Rex. En tiedä, onko se hyvä mainita tässä, mutta mainitaan nyt kuitenkin, jossa on lähdetty mun näkökulmasta hyvinkin populistiselle linjalle. Ja sehän tietenkin näkyy myös näissä kävijämäärissä ja näyttelyt on hirveän suosittuja, mutta itselle tulee semmoinen olo, että ei tänne kannata tulla toiste. Että siinä mennään ikään kuin sinne spektaakkelin puolelle. Että tämä on mun tulokulma tähän. Tulkitsin niin, että näet sillä lailla, että se kulttuuritalo ja jotenkin sanotaanko, että kun minä taidetta kokemaan, niin silloin koetaan myöskin ehkä jotakin pyhää, ehkä jotain sellaista, joka vaatii ikään kuin oman tilansa ja joka ei ole tämmöinen niin kuin karkeasti sanottuna mikä markkina tai tämmöinen. Joo, miten kuvailisin? Juuri näin, että siis mä koen tällä tavalla, että ei sen tarvitse olla kovin houkutteleva sen rakennuksen tai sen koko kontekstin. Toki nythän tullaan siihen, että ehkä mua itseäni houkuttelee juuri tällaiset vähän tarkovskimaiset paikat, jossa on, tai epäpaikat tai tällaiset että jossa on jotain. Tämmöinen niin teollisuus, vanhat teollisuusrakennukset sopii aivan hyvin. Mutta ehkä tämä on yleensäkin taiteilijoiden näkökulma.
on tämän tyyppinen, että sitä hankkiudutaan joka tapauksessa näihin paikkoihin. Mutta mikä se kysymys tulikaan tuossa? Siis niin, sitä laitoin niin. vähän sanoja suusi ja ajattelin, tai tulkitsin niin, että ajattelet niin, että se taide kokemus tai tämmöinen, että siinä on jotakin pyhää ja se paikkakin silloin voi olla jotain sellaista, joka ei ole ikään kuin olohuone tai semmoinen, että sinne niin on hirveän helppo mennä tai noin. Että se ei ole olennaista. Joo, kyllä näin voisi sanoa. Mutta heti kommentoisin tuohon, että itsekin pidän kovasti tämmöistä niin kuin teollisuusrakennuksista, tietystä karkeudesta ja sellaisesta. Mutta silloin siinä myöskin tulee semmoinen, jos mä ajattelen ideaalia kulttuuritaloa, että se on hyvin niin kuin helposti muunneltavissa. Koska jos se on vähän rouhea ja tommoinen, että se ei ole sellainen design-talo, niin silloinhan voit lyödä naulan tuohon tai repiä tuosta irti tai näin. Joo, se muunneltavuus. Ehkä tämä on se hyvä idea oikeastaan, että tämmöinen epäkliiniys, tai miten se nyt sanoisi, tämmöinen rouheus, niin kuin sanoit, ja tietynlainen, että se käyttöjäljet näkyy, niin kyllähän nämä nyt on ehkä ihan myönteisiä asioita. Oli kyse sitten teatterista tai musiikista tai kuvataiteesta. Mä en tiedä, minkälaista instituutiota kirjallisuus tarvitsee. Onko kirjasto tällainen, niin kuin, totta kai se on ehkä kirjallisuuden kulttuuritalo. Niin, että joku tämmöinen Oodi Helsingissä niin tarjoaa kaikenlaista muuta paitsi täältä kirjojen lisäksi. Ehkä se on nykyään hyvä. Joo, mä kommentoisin. Mä olen itse ajatellut, että tämä saattaa olla hyvinkin kerettiläistä, mutta jos mainitsit Oodin ja ehkä musiikkitaloja, tämmöisiä, jotka on viimeisen päälle, ja Oodi etenkin edustaa tämmöistä wow-arkkitehtuuria, niin musta siinä herää niin kuin kysymys siitä, että onko siinä arkkitehtuuri astunut ikään kuin sen sisällön päälle ikään kuin, tai tavallaan, että onko se niin kuin tullut siihen, että se on, kuitenkin itse näkisin, että se, mitä sillä on tässä tapauksessa kirjasto, ja sen toiminta, se on ikään kuin se kaikessa monipuolisuudessa se juttu, eikä se arkkitehtuuri niinkään, sehän tietysti tukea sitä. Niin, ne on tietenkin ne funktiot, mitä siellä on, voi 3D-printata ja mitä kaikkea siellä voi tehdä. Ehkä ne on tullut siihen semmoiseksi niin kuin monitoimipuuhakeskukseksi jossain määrin, että en mä tiedä, onko se arkkitehtuuri varsinaisesti se syy siihen, mutta toki on se arkkitehtuurikin varmaan suunnitteluvaiheessa seurannut niitä tulevia funktioita sitten siinä. Ainakin tämä on toivottavaa ja varmaan niin, onkin näin, uskon tietysti. Joo, No, nyt, koska nyt puhutaan siitä, mikä sun käsitys on ja miten sä ajattelet tämän asian, niin tulee mieleen kysymys siitä, että jos nyt sitten se paikka, missä taidetta tai kulttuuria koetaan, niin sä näet, että se ei ole, sen ei tarvitse olla ikään kuin semmoinen helppopääsyinen tai jotenkin tämmöinen niin kuin kynnys todella, että sitä kynnystä ei tarvitse niin kuin madaltaa. Ja mä olen näen myöskin, että sillä on niin kuin oma arvonsa. Että siinähän voi olla jopa jotain juhlavuutta tai tämmöistä, oli se sitten se ympäristö kuinka karkea tai rouhea, mutta tietty juhlavuuden, ehkä joku pyhyyden tunnelma ja tämmöinen. Niin miten sä näkisit sitten se, että koska jos tila on tällainen näin, ja sitten me kuitenkin ehkä toive on, että joku sinne astuu sinne tilaan, niin miten me saataisiin tässä mielessä sitä kynnystä madallettua, tai miten me rohkaistaan ihmisiä, että se rohkeasti vaan kokemaan tätä? No joo, siis jos sisältö on ikään kuin vaikea, tai se on ikään kuin tinkimätön jossain musiikkikuvataide, teatteri tai otetaan nyt vaikka toi kuvataide, joka on mun oma ala, niin siis mä näkisin, että se on kuitenkin taidekasvatuksen kysymys tää ja tehtävä olla ikään kuin semmoisena välittäjänä siinä tämän taiteen ja yleisön välillä. Ja mä näen, että siis taidekasvatus kyllä pystyy siihen hyvinkin pätevästi, mutta siinä se vaatisi taidekasvattajalta ja koko siltä taidekasvatuksen paradigmalta
ehkä suurempaa asiantuntijuutta suhteessa siihen substanssiin, sisältöön, siihen taiteeseen, mikä on kyseessä. Että tämä välitystehtävä, mä tiedän, mun mielestä se on ollut ehkä vähän hakusessa. Totta kai on niinku mukavasti museopedagogiikkaa ja sillä tavalla, mutta ehkä siinä olisi tekemistä. Ja sitten tietenkin voi ajatella, että olisiko taiteilijoista itsestään tämmöisen niin kuin taidekasvatusvälitystoimintaan. Ja itsekin olen omissa näyttelyissä sitä jonkin verran kokeillut ja se on toiminut omasta mielestä yllättävän niin kuin erittäin hyvin. Että että ne ihmiset, jotka tulee sinne ymmällään siitä, mitä on esillä tai skeptisinä tai torjuvina, niin pienellä osallistamisella ja esittelyllä on mahdollista saada heidät avautumaan sille, mitä on esillä ja saamaan sitä sitten aika paljonkin irti. Ihmisillähän on usein, lainatakseni erästä autohuoltajaa, niin jotenkin tämmöinen ajatus, että varsinkin modernin kuvataiteen kohdalla, joka on abstraktia hyvin usein, niin sellainen ajatus, että no kyllähän noita kuka tahansa tekee, tai ne on lapsen työstämiä tai tämmöisiä, ikään kuin tämä ajatus, että miten sä näet, että, tai varmaan tuo mitä kuvailit, niin kun ehkä auttaa sitten siinä, että tässä on kuitenkin sitten jotakin muutakin. No joo, siis siinä on tietyllä tavalla totta, että kuka tahansa näitä tekee. Et siitä vaan tekemään tavallaan se, että mutta se, että jos lähdetään tekemään sitä, niin huomataan, että se on itse asiassa hyvin pitkä prosessi. Joku sellainen maalaus, mikä voi näyttää siltä, että tässä on nyt vain huiskittu ehkä silmät sidottuna ja roiskittu menemään eläimellisesti tai että se on sattumanvaraiselta näyttää, niin yllättäen, jos tähän lähtee itse tähän peliin mukaan, niin sen ehkä sanotaan 5 minuutissa huomaa, että kuinka tämä saattaakin olla arvaamattoman pitkä ja syvä prosessi ja myös antoisa. Että se on jotenkin se, että jos on jonkinlainen kosketus siihen itse tekemiseen, niin sehän auttaa aina katsomisessa tai kuuntelemisessa tai lukemisessa. Että jonkinlaista pientä niin kuin työpajatoimintaa on tietenkin, mä luulen, että se on niin kuin, se voi olla ihan hyvä idea tämmöisenä ikään kuin taidekasvatuselementtinä. Ja jos pyritään optimoimaan ne, mitä siinä ikään kuin harjoitellaan tai miten tämä niin kuin osallistaminen tapahtuu tai tämä esittely, niin mä luulen, että se ei tarvitse olla kovin niin kuin massiivisessa roolissa siinä, että päästään itse siihen kokemukseen teoksista. Mutta niin, että kyllä. No mä ymmärrän täysin, että noin jonkin verran itse musisoineena, niin alkaa ymmärtämään, että kuinka hankalaa se onkaan sitten loppupeleissä. Tai sitten ihan vaikka maalanneena, että mullahan saattaa olla, mä niin kuin näkisin näin, että mullahan niin kuin hetkessä voi olla, että mä voin, olisi taiteenlaji mikä tahansa, että mulla voi olla niin idea, että okei, ja nyt mä teen sen ja tämä onnistuu. Ehkä saattoi onnistua tai ei, mutta tavallaan sitten, että tehdä sitä pitkäjänteisesti ja vaikka vuosia ja mihin se johtaa, niin silloinhan me ollaan niin kuin sen haasteen saateiden. Mutta ehdottomasti näen myöskin tämän, että sitten kun on itse päässyt kokeilemaan, tällaistähän pitää, ja meillähän on tietysti kouluissa onneksi on opetusta ja tämmöistä on kulttuurikasvatusohjelmaa ja tällaista, joka ikään kuin saattaa, mutta että sitten on ehkä mahdollisuus ymmärtää, ainakin ymmärtää se, että ei tämä olekaan sitten niin helppoa, miltä se ehkä sitten näytti. Joo, ja sitten oikeastaan niin, se on tavallaan se taidon arvo ja taidon idea siinä, että jos se reaktio on se, että kuka tahansa tuon osaisi, niin siinä ikään kuin katsotaan sitä niin kuin taidon näkökulmasta käsin, että ollaan tultu katsomaan jotain taitavuutta tai kuuntelemaan jotain taitavuutta. Ja no joo, se on tietenkin osa siinä, semmoinen elementti, mikä on aina taiteen tekemisissä, mutta
mutta sen ei tarvitse, tai se on ehkä turhaan korostetussa roolissa sellaisessa näkökulmassa. Että tämmöinen niinku esteettisen kontemplaation ajatus, mikä on 1900-luvun loppupuolella ikään kuin kuopattu tämmöisenä jonkinlaisena menneenä taidekäsityksenä, niin siinä on jotain sellaista, mikä on ikään kuin mennyt lapsi pesuveden mukana. Eli siitä pitäisi mun mielestä kaivaa uudestaan esiin, että mikä tässä olikaan ikään kuin tämä varhaisten romantikkojen idea siitä esteettisestä kontemplaatiosta, että mikä tavallaan sen funktio on ja millaista se on ja tavallaan, että mikä sen rooli on niin kuin yhteisöllisesti ja yksilön tasolla psykologisesti. Voitko hän avata esteettinen kontemplaatio, että mitä sitä... Joo, siis tämmöinen tavallaan, jos ajatellaan maalausta, niin sä tietyllä tavalla eläydyt siihen katsomiseen ja pyrit tuntemaan sen, siis ei ainoastaan, tai tavallaan siinä on tietyllä tavalla tämmöinen synesteettinen, eli moniaistinen tilanne meneillään, että vaikka on kyse täysin visuaalisesta asiasta, niin se ikään kuin koetaan jossain määrin kehollisesti ja tavallaan ikään kuin tämä aistimus assosioituen sitten tietyllä tavalla kokonaisaistimeellisesti tai jopa niin kuin tullen tämmöisiä jonkinlaisia kokemuksia ikään kuin muiden aistien alueelta. Että tämähän on ihan kuin jonkinlaista ääntä, tämähän on niin kuin jotain liikettä tai tuntemuksia, säätiloja, kaikkea tämmöistä näin. Niin tämän tyyppinen, se on itse asiassa tämä tämmöinen tietty ydin, mitä ehkä pitäisi jossain määrin tuoda esille ja saattaa olla useinkin se ratkaiseva tekijä, että mikä jos se puuttuu, niin se saattaa jäädä kylmäksi jokin näyttely. Ja sitten taas, jos on tieto siitä, että millä tavalla katsotaan. Ei se ole vaikeaa, se on meillä kaikilla myötäsyntyisenä, mutta siinä on ikään kuin tiellä se tietyn tyyppinen kognitiivinen, tämmöinen kuin tiedollinen, analyyttinen katsomistapa, mikä on dominoi näköaistia. Ja tavallaan päästä takaisin sellaiseen jonkinlaiseen primäärimpään katsomistapaan, mikä meillä on ikään kuin syntyessä. Kyllä, joo. Ymmärrän. Eli meidän pitäisi ehkä enemmän, koska meidän näköaistihan on jotenkin, se on tässä pinnalla ja se on hieman pinnallinen myöskin helposti. Sitten meidän kuuloaistihan on semmoinen, että sehän menee välittömästi. Me ei voida sulkea korvia koko ajan auki. Ja kuulo on ihan toisen tyyppinen, se menee paljon syvemmälle. Sanoisin, että tämä on varmaan semmoinen, että ihmiset on, niin kuin, on vaikea, että just nuo seikat, mitä tuossa kuvailit, niin mä on vaikea olla, me ei välttämättä tiedosteta sitä siis sillä lailla. Meissähän on koko ajan joku tunne-elämä ja tavallaan vaikka minkälaista, meillä on sisäistä elämää vahvaa, mutta me ei sitä niin kuin huomata ja havaita, jolloin ikään kuin, jos meillä on vaan sitten tämä äly, joka tarkastelee, että no onpas tuo niin kuin ruma tai onpa tuo huonosti piirretty tai mitä se nyt sitten onkaan, niin me ei ikään kuin päästä tähän käsiksi, tähän esteettiseen kontemplaatioon. Hieno käsite sinänsä. Joo, niin me lähdettiin liikkeelle siitä, että mikä on se ideaali kulttuuritalo ja me voitaisiin tässä ikään kuin mennä sitten ehkä semmoinen pieni niin kuin katsaus historiaan tai siihen, että miten meillä, niin kuin, miksi nämä talot on tämmöisiä kuin, nyt voidaan puhua ihan vaikka kuvataiteen pohjalta, koska olet kuvataiteilija, mutta miksi meillä oli joskus, on tietysti gallerioita edelleenkin ja ollaan lähdetty jostain luolamaalauksesta, ne on siellä luolassa sisällä, kuka niitä on nähnyt, kenelle on tehty, niin voisitko sä jotenkin tehdä tämmöisen aikamatkan meille kuvailla, miten sä näet, että
Mitä tässä on tapahtunut? No, me ollaan nyt joo, en ole taidehistorioitsija, mulla ei niin täsmällistä aikajanaa esittää, mutta siis kuitenkin se, että onko se tärkeää, että näitä teoksia joku näkee. Niin. Totta kai se on näiden tällaisten julkisten rakennusten ja ikään kuin taiteen temppelien funktio, mutta tosiaan tämä luolamaalaus, siitä tulee se mieleen, että tämä on ikään kuin ollut tekijälle tärkeää ja sille pienelle yhteisölle ehkä. Ja tokihan tätä on edelleenkin tämä niin kuin linja meneillään, että taiteen tekijät saattaa saada riittävästi siitä pelkästä tekemisestä siis kuvataiteessa ja eivätkä välttämättä näe tarpeelliseksi näyttää niitä muille, pitää näyttelyitä. Ja tokihan se kuuluu niin kuin ammattilaistaiteilijan olemukseen se, että pidetään näyttelyitä ja esitetään niitä teoksia, eli siinä on tietty tämmöinen kommunikaatio-ulottuvuus, mutta nämä niinku museot tällaisina niinku temppeleinä, johon tullaan ikään kuin tämmöiseen niinku arjesta erillään olevaan ikään kuin nimenomaan temppelin kaltaisen tämmöisen niinku pyhään kokemistilaan, niin kyllä mä niinku kannatan sitä, että ei sitä niinku tarvitse mitenkään niinku väheksyä tai muuttaa tai pitää sitä jotenkin vääränä. Mutta tavallaan se, että jos ajatellaan, että jokaisessa ihmisessä on latenttina nämä samat ominaisuudet niin kuin näköaistin kautta kuvataiteeseen ja visuaalisen taiteeseen ja kuuloaistiin musiikkia ynnä muuta, niin, kyllä tämä niin kuin, tavallaan se tekeminen, miten se sanoisi, eihän jokainen voi olla niin kuin taiteilija tai kaikilla ei ole siihen aikaa tai halua tai kiinnostusta. Niin se, että mä ajattelin, että kuuluuko se sen kuvataiteen olemukseen se, että se on sellainen joku juttu, mikä pannaan sitten esille ja mahdollisimman paljon ihmisiä näkee sen, niin ei välttämättä, mutta tokihan monet saa hyvin paljon taideteoksista ja se on heille niin kuin tärkeimpiä asioita koko elämässä, vaikka eivät itse teekään taidetta. Että se on vähän se, että mihin sitä on orientoitunut. Mutta siis ajattelin näin, että ei niinku musiikin tai kuvataiteen olemukseen välttämättä kuulu se, että se on muille suunnattu. Aivan, joo. Vielä tähän loppuun sellainen kysymys, että jos olisi joku asia, jonka haluaisit tai voisit muuttaa liittyen nyt tähän kokonaisteemaan, niin mikä se olisi? Siis liittyen näihin niinku taiteen esittämiskäytäntöihin. Vaikka kyllä. No, ehkä semmoinen tulee mieleen, mitä on tässä jonkin aikaa pohtinut, että kun kerran vuodessa on Kaapelitehtaalla on tämmöinen teosvälitystilaisuus, missä on siis Taidemaaraliiton jäseniltä esimerkiksi 500 taiteilijalta on töitä esillä samanaikaisesti. Sitten on muilta järjestöiltä on graafikot ja kuvanveistäjät, valokuvaajat, heiltä on kanssa esillä. Ja nämä on tavallaan tämmöinen niin kuin hyvin nopeasti kyhätty näyttely valtavissa näissä teollisuushalleissa siis tämmöinen ikään kuin pysyvä tai jotain tästä voisi tuoda tuohon niin kuin kuvataiteen esittämiskäytäntöihin, jossa se pääosassa on ne teokset ja tekijä ja sen oma näyttely tai jonkun ryhmän oma näyttely, se on niin kuin sivuroolissa tai se on hädin tuskin tiedettävissä. Niin tämän tyyppinen ikään kuin matalan kynnyksen teoskeskeinen, missä on paljon teoksia esillä ja ne vaihtuu, ne poistuu arvaamattomasti ja tulee tilalle. Jotain tämän tyyppistä, koska nämähän on äärettömän suosittuja tapahtumia. Ja se, että toki siinä on se tempauksen luonne, että ne ovat niinku kerran vuodessa, mutta olettaisin, että tämä voisi niinku jossain määrin niinku lanseerata silleen, että se olisi ikään kuin pysyvä. Että tämän tyyppistä tulee mieleen. Tavallaan tuommoinen niinku kitkaton, nopea, vailla valtavaa kuratointia tai mitä näin jotain tällaista, että se on ikään kuin, että siinä ei liity sillä tavalla taiteilijoiden urat
koko tämä tämmöinen tietynlainen kilpailullinen toiminta, Niin. vaan siinä on ikään kuin kyse niistä teoksista. Eli aletaan katsomaan tätä isoa tilaa ja sinne sitten toteuttaa. Jotain tällaista, ja se tila voi olla hyvin epämääräinen, tai siis epävirallinen. Joo, mistä lähdettiin liikkeelle. Niin, kyllä. Joo. Hyvä. Mä luulen, että tähän on hyvä päättää. Kiitoksia Henri Haagman tästä haastattelusta tai juttutuokiosta, ja me palaamme näihin Piece of Culture -podcasteihin tuonnempana.